Sisältää tuotesijoittelua. Eikö saattaa olla, että sitä ei laiteta, mutta katsotaan. Siinä on jauhotarpeet. Ei oo. Karkealla jauholla höystetään vielä sitten tässä kaulimisvaiheessa. Ja tää ei olekaan mitään niin yksinkertaista hommaa. Elikkä kylmää vettä. No niin. Kylmää vettä 1 desi, 2 desi, 3, 4 ja tehdään nyt reilusti, että jos menee pilalle. 5. Arvioin tehdäänkö kämmänelle. 1. Siihen tarvitaan paljon, se ei nimittäin tunnu ihan vähän. Siihen siellähän on ohje tässä sunnuntai, vai oliko se tuossa, eikö se on ruisjauho tuossa, että paljon laitetaan mitäkin. Siinä on kuorenteko-ohje tuossa. Tomilla on nyt se puurokauho, tässä et ottanutko sitä. Se onkin täällä. Nämähän on tällaista, tässä ei mittoja tarvita, kun tässä avataan tää ruisjauhopussi. En ole tehnyt tuosta luomuruisjauhosta, niin tää vaan laitetaan tähän nyt sekoitetaan tätä jauhoa aika paljon. Oho, tupsahti vähän. Ja tästä tulee nyt aika reilusti tätä kuorta. Ja käytetään tätä ruisjauhoa tässä pääosin. Ja tää nyt vaan tälleen. Puoli pussia meni melkein, ei ihan mennyt. Se riippuu nesteen määrästä. Mutta me laitoin nyt sen takia tähän tätä, että tulee ruiskuorea sitten enemmän. Tää sotketaan tälleen. Ja vois kokeilla, onkohan tuo yhtään karkeampi tuo tää luomuruisjauho. Mä en oo tätä käyttänyt. Mä käytän, jos on saatavilla, mutta meidän salessa ei ole tätä karkeaa ruisjauhoa, niin sit tulee hyvä semmonen nyppyläinen pinta siihen piiraaseen. Joo, sehän on tärkeää. Joo, se olisi hyvä, mutta ei tää nyt aukeakaan, niin me en laitakaan. No. Se on vähän turhan kilpeä. Mä en ymmärrä, mitä varten pitää kaikki olla niin vaikeasti avattu. Katsos nyt. Joo, me katsot minkälaista se on. Näet sä mitä, pitäisikö laittaa valot päälle? Mun tarvii nähdä, kun tää menee näppituntumaan. Onko se karkeampaa? En tiedä, voi olla vähän. Joo, tää voisi ollakin. Tää käytetään sitten tuossa. Siinä on niinku kuorta, niin kuin näet, että tää vähän tällaista ei ole niin hienoja kohta. Se voi olla, että tuo olisi ollutkin hyvä. Mutta kun en arvannut sitä laittaa pelkästään, kun ei tiedä yhtään, että miten se käyttäytyy. Tässä vaiheessa pitää alkaa olla tämmöistä, että tätä ei enää pysty tällä. Ja sitten pestään käsi ja laitetaan käsi siihen. Elikkä nehän on pessyt jo monta kertaa. Enkä ole käsitellyt kauheasti. Niin. Tää otetaan tästä näin. Ja tää pitää aina pestä sitten, muuten se kovettuu hirveästi. No niin, sitten laitetaanpas tähän nyt, laittaa vähän välillä vehnäjauhoja. Siitä vaan kaavat vähän, kun ei ihan kauheasti, mutta tää antaa sitkoa sille, niin kuin tää vehnäjauho. Vielä vähän. No niin. Nyt tää tehdään tähän näin. Se onkin aika tiukkaa tavaraa. Joo, ei tää vielä ole. Mutta sitten tää laitetaan tuohon leivipöydälle. Siihen laitetaan ensin laitan nyt noita karkeita ruisjauhoja siihen pöydälle. Ripottelet siihen keskelle suurin piirtein. Tätä ei sinne ihan sinne eteenpäin, mutta siihen sivulle siihen. Ja laitan tää sitten nenästä. Otan vähän näitä vehnäjauhoja. Oho.
Niin varmaan. Ne viitit tätä tässä, se on vähän helpompi tässä. Onko Tomppa ollut koskaan tekemässä? Ei. En oo Tai ollut siis alusta pienenä oli. Mä niitä rypyyttänyt joskus. Joo. Tiedä, tuliko tää. Tarviiko vehnäjauhoa lisää vielä vai? Katsotaan sitten, kun tehdään tähän näitä. Ei Niin koko saisi olla ajan. korkeammalla pöytä nyt jo heti. Eihän se mullakin ole. Ei tässä, siitä tulee selkä niin kipeäksi, että ei siitä. Tää on ihan, mä yritin tuossa, mutta kun meillä ei ole sellaista vaneelilevyä, mikä kävisi just tuohon. Ja tää, mie en osaa kaunata muualla kuin tällaisella paneelilla. Ei, tää on paras. Joo. Tällä tehdään pullat. Tällä eilen tein pullaa ja tää täytyy tälleen tehdä, että tulee siirtyä lapsettelista. Eli piirastaikinaa voita. Nyt tälle minä laitan tässä. Tää näyttää hurjalta. Ainakaan ei sydänystävällistä ole. Eli ajattele, kun tulee piirankuoreen voita ja sitten tulee piirankko voidellaan. Sitten pannaan puuroa, tulee voita ja huh. Joo, nämä onkin nämä. Katsotaan, miten nämä käyttäytyy, nämä luomuruisjauhot. Kun en ole käyttänyt en ole näitä. Nyt oli tullut meidän salelle näitä. Eikä tämä on se karkean jauhon tilalle. Ihan selvästi niin kuin huomattavasti. Tuo. Ota se tuoli tuolta. Ei kestä se, elää kun se on ihan vinkulla. Ota tuo mikä on tuossa. Keittiössä pitää olla keittiöjakkara. Niin. Nyt ei tarvii sitä kuvaa pitää päällä. Taikina siinä rinnan päällä. Eli alustukseen lisää vehnäjauhoja. Niin, laitoin tähän vähän. Yleensä kyllä käytän näköjään enemmän. Vehnäjauhoja aika vähän. Montas piirakkaa meillä tästä nyt suurin piirtein tästä satsista on niinku tulossa? Olisiko 60? Okei. Okay. Riippuu miten ohueksi kauaat. Niin joo. Kaulit. Joo. Tää nimittäin nyt löystyy, kun tää on ruisjauho. Se on aina käyttäytyy ihan eri, niin kuin ruisjauho löystyttää ajan kanssa aina, kun se on tuossa, niin se löystyy. No niin, eiköhän tästä nyt jo saa. Sitten me lähden tekemään sen loppusilauksen sille puurolle. Se on nyt aika jähmettynyt. Ja tätä ei tarvitse nyt nostatella eikä Ei. mitään, että se on niinku siinä. Tää on tässä. Tästä tehdään sitten, moni tekee silleen, mutta minä en ole ikinä tehnyt silleen, että se tekee tästä semmoset pötköt ja sitten niistä. Mä teen sellaisen ison kakkaran ja otan siitä kannella. No niin, tulee aina Painele. samankokoinen. Niin, jos on samankokoinen tää pohja, kaulit. Niin. Eiköhän tää tässä. Annan siihen vähän. Mitä meillä on tässä puurossa? Siinä on ensin veden kanssa vähän keitetty. Ensin on pistetty voita pikkusen tuohon kattilan pohjalle. Ja se on tuossa liedellä. Joo. Vähän sulaa. Sitten me laitan siihen vettä. Ja huuhtelen riisit lävikön läpi. Sitten laitan ne siihen kuumaa kiehuvaan veteen. Ja keitän vähän aikaa, että se imeytyy se vesi pois. Sitten lisään. Tällä kertaa kuumensin maidon erikseen, mutta normaalisti nöräyttelen aina kylmää maitoa siihen. Mutta se on niinku tavallinen puuro. Joo. Voisi laittaa 2. Koska minun mielestä se pinta uunissa, jos ei laita kananmunaa, niin se ei niinku ruskistu. Niin se helppo. Se jää semmoiseksi vähän semmoiseksi ätläkäksi. Eli puuron sekaa kananmuna tai 2, että ruskistuu tuolla. Ei, kun siihen lisätään nyt nestettä, koska se on aika tiivistä. Joo. Kun me ajattelin, että tein sen aikaisemmin ja sitä on jäähytetty, niin se on aika jäykkää. Niin sitä on vaikea levittää siihen piirakalle.
Ja sen takia. Ja sitten mitä minä käytän siinä, kun en laita nyt tuohon puuroon niin kauheasti tuota voita, niin minä laitan tähän puuroon munan kanssa kuohukermaa. Loraus kuohukermaa. Ja että voi vähän laittaa tähän maidon jämään, kun jäi äsken, kun me, että se löystyy tuo puuro sen verran. Tässä oli lämmitetty maitoa, niin laitan tätäkin, että se saadaan semmoista. Juoksee paremmin puurot Niin. sitten. Ja tää ei sitten kuohu tuolla uunissa, niin kun siinä on se kananmuna, niin se ei silleen ole niin semmonen kuohuvainen. Kun siinä on tuo kananmuna. Siinä voisi olla tässä määrässä kyllä 2, mutta niin en laita kokonaan. Ehkä sillä pärjätään. Ja nyt voisi tarkistaa tässä suolan. Minä luulen, että tässä ei paljon vielä maustu suola. Ja aina olisi parempi, jos tämä puuro ei olisi mitään sellaista liisteriä. Että siinä olisi nämä riisit. Ja sen takia minä en ihan hirveän kypsäksi tätä keittänyt. Kyllä se hautui siinä. Mutta jos se on oikein semmoista liisterimäistä, niin sitten pitäisi olla ne riisit. Se meidän Turakas ja Anna mummo sanoo, että pitää olla ilmavat piiraan sisukset. Joo. Ei tunnu suola yhtään. No lisäämmekö vähän? Kyllä me lisäämme siihen. Näitä nyt ojataan suola loppuun. Se ei sitä, vaikka se tuntuisi, että se, mutta kun se imee tuo riisi niin paljon. Niin hän mittaile niin sitä. Olisi voinut ennen laittaa, niin kuin laittaa nesteen. Ei tarvitsisi niin paljon tätä myyssiä. No niin. Ja sitten sitä aloit silleen, siihen ei sit tarvii hirveästi nyt, tuntuu tuo aika jo sellaista. Pannaan sit siihen vähän vehnäjauhoakin, kun sitä ei Tämähän on ole aika tällaista käytetty. pehmeitä tavallaan nyt tässä vaiheessa. Onko? Siis Laitetaan sekaisin vähän tuota vehnäjauhoa tuota. Ja, no taisi tulla tähän liian vähän tätä. Olisiko sitä tätä? No otetaan tää ensimmäinen tälleen. Mä otan tuosta nyt sellaisen. Sehän on ihan kuin pizzan teko. niin on. Onko tuo noin liian löysä? No. Välillä kun aina hyvä. Onko tässä nyt merkitystä, miten niin ohuista vedetään tässä? Ota, tehdään silleen, että välillä aina tolleen, tiedät, että se tää on kyllä, kato, kun nyt on pelkästään melkein ruisjauho, meidän täytyy vähän käyttää, kun se on just tässä ruisjauhossa, että se reppeytyy hirveän helposti. No se on nyt se kaulaat sitä vielä vähän. Riippuu siitä, että miten ohuita te haluatte tehdä näistä piiraista. Silleen vähän niin kuin sanotaan alakätösen, kun kaulitaan. Nyt ei enää varmaan ole huono. Ja katon, että Tännehän kansi Jussille. niin. Mä annan tän, vaan vähän tähän, me pan sekä, että mulla on tällainen yleensä, että minä sitten aina tähän laitan tässä vaiheessa vehnäjauhokin. Se saa olla tässä, niin kun sitä painellaan, niin tuo jauhone. Nyt aloitat tuosta reunasta silleen. Eli virallinen se on vähän kuparipannun kanssa. kuparipannun kanssa. Se on aika pieni kyllä. Eli niin monta kuin Niin, tulee. niin monta kuin tulee. On sitä nyt piparia. Tuo on kyllä aika ohutta nyt näköjään. Nyt tulee tosi pieniä piirreitä. Eli se niin ohueksi meni kuitenkin. No, se on vaan hankala sit sinun tehdä tuota kaulia, kun se on oikein ohutta. Ehkä tässä olisi ollut vähän. No, voi panna 2 päällekkäin, jos se on liian ohut. On se aika ohut tuostakin. No. Se on nyt harjoitussatsi. Niin. Ja kun miehän sanoo, että Älähän jätä niitä. Hei.
Ei näe mitään. Niin, vajaa kanttisia kaveri käy vetämään. Nää sitten on hyvä tälleen vähän jauhostaa vielä. Ja sitten joo, tää on kun on ruis pelkästään, niin se on hirmu helposti murtuu. Vähän saa kaulimella sitten tehneen ihan minkälaiseksi haluaa. Se voi olla, että se on vähän huono kansi. Ehkä olisi parempi, isompi kansi, mutta minä nyt olen tätä käyttänyt. Mutta työ sanottaa, että silleen, että miten minä olen tehnyt. Se ei haittaa, jos se tarttuu siitä väkiin. Ei näytä kuitenkaan liikaa. Tällaisen kakkaran vielä sitten tästä tehty. Mut se on, että nyt kun ne on tässä nää, niin ei tässä ole niinku kiirettä nyt, ei ne tässä... No ei siinä, kun ei liian pitkään sen puoleen, että sitten jos hirmu pitkään, niin nehän tarttuu kiinni toisiinsa sitten. Niin, mutta niin. se ei ihan nopeasti tartu. Joo. Mutta sitten kun ne kaulotaan ohueksi, ja tässä on aina hyvä laittaa vähän jauhoa siihen. Niin. Silleen pikkusen karkeita. Vähän, ei tarvitse paljon. Mutta toinen vaihtoehto olisi, mä näytän sinulle miten moni tekee nämä. Se tekee tietysti paksumman tällaisen pötkön. Tämä on nyt, kun nämä on monen kertaa käytetty. Eli tästä niin kuin nyt ne tekee tälleen. Ne nyt teen tälleen vaikka. Sitten niihin pitää taputella tää tällaiseksi pyöreäksi. Että se lähtee sit siitä, että pystyy kaulaamaan. Kaulimaan. Elikkä Niin, tällä sitten tekevät, niin, sitten alkaa vasta. Niin minulle tää tulee aina näistä, ei tule niin säännöllisiä sitten tästä. Tietysti jos se hyvin, ettei Karina. Hallit heiluu hyvin. Anna mennä vaan. Ei kyllä. Mutta tässä sitä saatu sitten tässä niinku muotoutuu tällä tehdään. Nopeamminhan se tuosta levystä syntyy. Nimenomaan. Niin, että me tällaisesta näistä pötkölöistä käy ikinä Ei, tekemään. tää on paljon nopeampia säännöllisiä tulee. Niin, että me nyt tän Kyllä. kuitenkin teemme. Se on pitää käydä huutokaupasta huutamassa kuparipannu. Joo, ei. Ja se nimenomaan ei, siis mikään muuhan ei kelpaa. Ei. Huuta. Ei missään nimessä. Ja sitten minä teen siihen karkeita vehnäjauhoa, sekoituksen. Se tekee sitä rapseutta siihen. Sen voit kaulia tuolla karkeallakin kyllä. Mutta tehdään tälleen, niin sitten nyt tuosta vaan aloitat. Mutta haluut siellä tuolla tehdä, kun myös minä en osaa sitä tehdä. Ja Niin. niin. Laita se pyörimään. Hei. Ekana kauhean hörö. Pannaanpa itse tuohon tekemään. Onko tarkoitus tehdä siitä pyöreä vai tommonen pitkulainen? Näytätkö yksi Mä malliksi? näytän yhden malliksi, miten mie. Kun mie teen tuolla, mie en osaa tuolla Joo. tehdä, mie teen tällaisella. Mm-hmm. Niin. Sen tästä vaan lähtee. Sitä ei ole välttämätön kääntää siinä, kun se pyörii tässä melkein itekseen. Tätä pulikkaa sen verran pyöritän, että se pitäisi tulla suht koht niinku tasainen paksuudelta. Tääkään nyt ei ole paras mahdollinen. Mulla on Mut kuitenkin. mikrometri on tuolla. Joo, mutta kuitenkin niin Joo. mutta siellä tee sillä isommalla, jos siellä sillä saa paremmin. Se on vaan tärkeintä, että se ei mene liian mistään kohdasta rikki. Niin sen takia minusta sillä pitkällä pulikalla on hankalampi. Ne on niin kuin tuolla. No nyt tuli oikein hyvä, mutta onko liian ohut jo? On Jussi hyvä. Mutta se on vähän, elää ihan tee noin ohueksi sitten se ei Tuo on kyllä sinulle kävi. Se oot kyllä tehnyt pizzan pohjia. Kyllä sen näkee siinä.
Mutta on se työlästä hommaa niin kuin kaiken kaikkiaan. Pitäisikö minunkin käydä kaulaamaan, niin menisi. Noniin. Otan täällä toisella nyt. Tässä reunassa. Saa sitten käydä jo yksi pelillinen uuni. Joka laitetaan uunipään. Vois laittaa kyllä kohta. Ja niin mun olisi pitänyt pestä sitä vähän tosin. Ja nyt tyydyttiin siis sähköuuniin lämpöasteita 250. Ja sitten laitetaan siihen päälle tuo kiertoilma, kun se on kuumempi. Kiertoilma ja 250. Koittiin. Otan tästä vähän maistopille. Ei se suola maistu yhtään. Se on kummallista, miten paljon se vaatii. Niin, tälleen minä nyt näytän tähän. Minä luulen, että kun nämä on niin pieniä, niin tämmönen, nyt vähän tipahti sinne. Noin. Sitten otetaan, mulla on tämä erityisveitsi. Sitä varten. Tämmönen. Joo. Ja sitten tälleen vaan tähän. Ei hirveästi vedetä kiiviiksi sitä, niin kuin sanotaan. Ja tästä minä lähden tälleen. Ja sitten minä en käännä. Moni kääntää. Elikkä tekee niin kuin silleen, että Se oli taikatemppu. minä näytän sen toisen vaihtoehdon. Jotkut, Sä oot kyllä aikanaan kääntänyt. en minä ole kääntänyt. Olet kääntänyt. Jotkut kääntää sitten silleen. En tiedä sitten. Sitten tekee niinku. No niin. Siihen nyt- Nyt laita rillit. Tulihan siihen liian paljon sitä nyt. Mutta se on kuitenkin tärkeää, että se on nokkaa asti niin sanotusti. Joo. Se täytyy olla, muuten ne tulee sellaiset kuivat kokkerot, ne kokot, tähän ne kädet. On niin isot katot. Niin, se on paljon mahdollista, että sinulla on sormet. Niin kun laita jo valmiiksi ja sitten hyvinhän tuo menee. Mutta se, että sinne täytyy sinne kärkeen aina, se pallaa uunissa, muuten se tulee kuiva. Jos siellä, älä paina sitä. Nyt siihen justi se tuli se tiukka. Ai niin tänne? Niin, Aha, sinne eli se pitää pitää jättää aina auki. laittaa, sinne pitää aina laittaa se soosi sinne päähän asti. Aha. On kyllä nätti. Hei. Vedetä niinku, mutta ettei jää hirveän semmoisia eri ohuita ja sitten välillä. Siinä on opettajan tekeleet ja oppilaiden tekeleet. Ensimmäiset. Virkat pois uunista, kiertoilma, uuni 250 astetta. Seuraava satsi sisään. Minä laitan vähän riityä pallan puolesta. On komia. Oh. Heti voidellaan. Heti voidellaan. Tämä on sen sun. Teillä on paljon värikkäämmät nuo teidän piirää päällykset.